Kyllä erityinen päivä, kun tuo tämä kone sitten sen tehtyn vuotta sitten tai ensimmäisen lehtilennon äärävän. Siellä on sitten aika lämmin. Ei joka paikassa. Joo, tää on nyt tämmönen hienompi versio. On. Päivän kunniaksi. Tampere, Helsinki, ja Helsinki oli silloin tietysti Malmi. Nyt lähdetään lentämään. Ja ennen kuin mitään tehdään, niin vau. Wow. Raffi haluaa teidän tietävän, että tämä on historiallinen ilma-alus. DC-yhdistyksen toiminta ei täytä yhtä vaativia turvallisuuskriteerejä kuin nykypäivän kaupallisessa liikenteessä. Ohjaajien lentokaluston huoltotoiminnan ja operoinnin osalta. Mutta tästä koneesta pidetään parhaiten huolta Suomessa, eli 30 tuntia ja vähän ylikin, niin tehdään erilaisia huoltotarkastuksia per lentettävä tunti. Aiku hieno kuulla. Yes. Miehistössä on 4 henkeä. Seurataan sitä kaivopuiston rantaa ja Suomen liikkeelle.
tosiaan. Kiitos Henkilö, kuvalle kiitos piloteille. Ihanaa, kun vähän tuulee. Niinpä. Kyllä. Ei kuule, et viittis napata. Nyt ehdottomasti. Hei. Joo, jossain olisi näyttänyt Norjassa.